Niin, Joni tässä moro. Semmoista asiaa tässä videolla käydään läpi nyt, että mikä on niin kuin progressio periaatteessa salilla liikkeissä, koska on tullut paljon kysymyksiä, varsinkin porukka, joka aloittelee, että on erittäin hyvä kysymys, niin kuin, että kun päästä aloittamasta. Kun mun ohjelmissa monissa lukee, tai mun valmennettajalle sanon, että pyri joka viikko periaatteessa etenemään niin kuin nousujohteisesti, nostamaan painoja niin pääliikkeissä, eli pääliikkeellä mä lähtökohtaisesti viittaan isoihin liikkeisiin, jotka tehdään ensimmäisenä treenissä kyykky, penkki, maastavetoa esimerkiksi, on niin kuin pääliike. Ja apuliikkeet on lähtökohtaisesti niin tukee sitä pääliikettä. Että mistä tämä sanoo tulee, niin käytännössä se tulee niin voimannostopuolelta itsellä hyvin voimakkaasti, kun silloin puhuttiin pääliikkeestä, eli kehitettiin kyykkyä, penkkiä, maastavetoa ja apuliikkeet sitten niin tuki sen pääliikkeen kehitystä. Mutta joka tapauksessa tämä voidaan myös käyttää niin podauspuolella mun mielestä hyvin, hyvin sitä sanaa periaatteessa pääliike ja kuin näistä isoista liikkeistä, mikä tehdään ensin. Niin tavoite on kuitenkin edetä jollakin tavalla nousujohteisesti kaikissa liikkeissä, mutta se ei aina tapahdu nousujohteisesti. Pääliikkeessä mä lähtökohtaisesti niin kyykky esimerkiksi on mulla lähtökohtaisesti jalkapäivänä hyvin monessa ohjelmassa, niin pyri aina jättämään niin muutama toisto varaa sinne. 1-2 toistoa, älä vie sitä failureen asti, samoin niin maveja tai penkkiä, koska silloin menee niin sanotusti hermostukkoon ja kehitys jossakin vaiheessa tyssää hyvinkin nopeasti. Välillä voidaan testata. Mä tykkään käyttää tämmöisiä M-rappisarjoja pääliikkeessä, mutta on tarkemmin mun ohjelmissa selitetty, mitä tarkoittaa. Eli käytännössä, että tehdään niin monta toistoa kuin mahdollista. Jos ohjelmassa lukee, että 3 × 6, niin yleensä 4 viikolla voin ottaa esimerkiksi kaikki mehut pois. Eli älä tee sitä 6, vaan tee niin monta toistoa, kun tulee sillä tietyllä painolla, niin sä vähän niin kuin näet sen oman rajan, missä menee. Ja samalla sä opit niin kuin arvioimaan sitä omaa kykyä tavallaan, että oliko tämä hyvä paino vai oliko tämä niin kuin sopiva paino. Jos mä sanoin, että jätä 12 on varaa, niin sitten saakin sillä 12 toistoa sitten yhtäkkiä, vaikka ohjelmassa lukisi 3 × 6, ja tiedät, että nyt vähän arvioin väärin, niin sä opit myös sinne sitä omaa kroppaa, omaa fiilistä niin kuin tuntemaan. Tämä on tärkeä taito, mikä kanssa oppia. Niin, lähtökohtaisesti kuitenkin on tärkeää, edetään niin jousujohteisessa pääliikkeessäkin, mutta joskus tulee niin sanotusti seinä vastaan. Sama niin kuin apuliikkeessä, pyrin nostamaan apuliikkeessä, esimerkiksi vaikka vipunosto tai vaikka ojentajapunnerus. Niin joskus tulee seinä vastaan, milloin ei enää saa yksinkertaisesti painoja lisää. Niin kuin viikkoa esimerkiksi jos teet vaikka vipunosto ja nyt 8 kilolla ja sun salilla seurattu on 10 kilon paino, se voi olla liian iso hyppy sulle. Niin se ei aina tarkoita sitä, että sä et kehittyisi. Vaikka sä tekisit täysin samat sarjat sillä 8 kilon painolla, täysin samat toistot, mutta jos sä keskityt vaikka tekniikkaan ja pidät sen tekniikan puhtaampana, tai niin kuin vaikka sä keskityt sen lihastuntumaan ja sä tunnet, että nyt tuntuu paremmin, mä en ryskää niin paljon sitä painoa, niin se on myös kehitystä mun mielestä ennen kaikkea se. Ja esimerkiksi sitten, jos sä hyppäät sinne 10 kilon käsipainoihin, niin sillä vipunostoissa, ja sä ohjelmassa lukki, että 3 × 12, tai nyt on havainnoista esimerkki. Jos sä saatkin sen 18 tai 10 toistoa, niin ei se ole niin justi, ei se haittaa missään nimessä se toisto. Mutta nosta ensi viikolla vaikka se 19, sitten 10 toistoa, sitten 11, sitten 12. Tähän kehitys koko ajan, kun sä nostat niitä toistomääriä pikkuja. Ja älä niinkään, se on niinku plus miinus muutama toisto, mitä siinä ohjelmassa lukee. Tietenkin jos se lukee, että 3 × 15 tai sä teet 6, niin se on eri asia sitten. Mutta tavallaan, että pointti on se, että sä voit edetä myös niinku toistoalueella edetä. Tai jos teet vaikka ohjelmassa lukee 3 × 10 ja sitten toinen tää punnerusta, niin jos teetkin 12 toistoa, niin ei se haittaa loppupeleissä niin paljon. Se on edellyssä sekin niin sanotusti. Eli arkisemmissa pienemmissä liikkeissä voi ne hypyt olla liian isoja, jos nyt puhutaan pienestä käsipainosta varsinkin, niin se voi olla liian raskasta, niin voi myös keskittyä siihen tekniikkaan ja muutama toisto. Tai vaikka viimeisessä sarjassa saa pari toistoa enemmän, niin se on kehitystä. Sitten ensi viikolla voit ottaa vaikka viimeiseen sarjaan pikkusen isomman painon. Eli käyttää ihan niin sanottua maalaisjärkeä. Tämä lyhyesti sitä sanottuna, kun puhutaan apuliikkeessä ja pääliikkeessä, että jollakin tavalla progressiivisesti, niin se kehitys välttämättä ei aina ole niin lineaarista. Voisi kehittyä myös toisella tavalla, esimerkiksi toistoalueita niin kuin liikuttamalla tai niin sanotusti tekniikkaan keskittymällä. Ja pääliikkeessä varsinkin mä pyrin esimerkiksi 4 viikon jaksossa, mulla eteen lähtökohtaisesti ohjelmat, voi olla myös poikkeuksia, mutta 4 viikon jaksossa, niin pyrin valitteen sen ekaan viikolle sinne kyykkyyn tai penkkiin tai maastavetoon esimerkiksi sellainen paino, millä tiedät, että helposti se vaikka sen 3 × 5, mikä lukee ohjelmassa. Eli sinne jää niitä hyvin toistoja varaa, niin ensi viikolla voit laittaa tosiaan muutaman kilon lisää. Ja sekin vaikuttaa, niin kuin mä tässä ohjeessa puhun näissä mun ohjelmissa, niin vaikuttaa hyvin pitkälle se, että minkälaiset niin kuin sun tasot on. Esimerkiksi kaikki ymmärtää, että 400 kilon maastavetäjä mies versus 100 kilon maasta, tai puhutaan 60 kilon, sekin on kova, 50 kilon vetää nainen, niin se on ihan eri siellä 400 kilon vetäjälle niin kuin se palautuminen ennen kaikkea, mutta sekin, mikä sen hypyt voi olla. Esimerkiksi sarjojen välissä. Koska se 60 kilon naasta vetää, niin sille se 2,5 kilon nousu voi olla kovempi kuin sille 400 kilon maasta vetäjälle se 20 kilon, 10 kilon hyppy. Ymmärrätte pointin, koska puhutaan eri niin
mittakaavassa näistä asioista. Samoin mä pyrin syömään pääliikkeessä nousevia sarjoja. Ei ole niin sanottu, että 3x5, että joka ikinen sarja tulisi tehdä joka ikinen toisto tai niin samalla painolla. Voit tehdä vaikka, otan nyt esimerkiksi 100 kilon penkkipunnitus, se on 4x5, niin sä voit ottaa eka vaikka niin tyyliin, tai 100 kilon sarjapenkkaa, niin eka ottaa 100 sella, sitten otat sökki sarja vaikka 105, sitten 110 ja sitten vaikka 110 uudestaan. Eli sä voit niin edetä myös niissä sarjoissa niin painojen suhteen, ei tarvitse tehdä samalla painolla kaikkia sarjaa. Eli ihan tämmöistä maalaisjärkeä, ja multa saa lisää vinkkejä tähän paljon, ja ohjelmassa mä kerron myös sitä tarkemmin. Tämmöinen lyhyt päivitys. Tästä on tullut muutamia kysymyksiä mulle, varsinkin tämän asiakkaita, jotka enemmän aloittelijoita. Niin tämmöistä juttua tähän. Toivottavasti oli hyötyä. Kiitoksia.